Ja tervehdys paskahuusista. Joo. Perhana. Joo, eli tässä jaksossa niin tosiaan tarkoitus oli painua tonne tota noin niin tonne ton mökille. Joo. Mä mietin, pitäisikö yrittää säästää sähköä ja tota noin. Anna tosta sulakkeesta kaikki kiinni, mutta no. Olkoon. Mutta nyt, hetkinen. Ennen kuin mennään, täytyy varmaan katsoa, että mitä toi kello mahtaa tähän aikaan aamusta olla. 6. Ei me kauppaa peretä vielä ollenkaan. Tai siis keretään, mutta ihan turhaa aikaista. Vedetään välikessu tuohon veneelle ja jäädään veneellä tuolla möksellä, haetaan sitä katiska ja toi kiljuvehkeet. Sit koitetaan laittaa motti tänään koko. Ei keretäänkö sitä asentaa aina vielä, mutta varmasti nyt keretään varmaan laittaa se kuntoon ainakin. Ainakin mä uskon niin. Mitään takuutahan sit mistään tekeen ei ole, koska kyseessä olen minä. Pahimpaa janoa myös vähän kultaista suihkeiden puristusta. Onko se muuttanut tän vedenkin tota noin laatuun? Mun mielestä tää on vähän erinäköinen kuin ennen. Missä mun lumpeet on? Eikö tässä pitänyt olla lumpeita niin maa? No siinähän ne. Näillä on kyllä joku hätänä. Nää ei näytä yhtään siltä, mitä pitäis näyttää. Pitäis olla tossa pinnassa. No, menee etiin. No, anyways. Pitäis käymään tossa. Kato, kun lähti ykkösellä käynti. Pitäis käymään tossa veneellä sillä mökillä. Mä nyt tällä kertaa kuvaan tää silleen, että mä en poikkase tätä ihan vaan sen takia. Mä en tiedä, kun kaikki mitä tänne ylipäätään mennään. Niin tää on vähän tämmöstä hautu-tyyppistä videomateriaalia tällä kertaa. Todennäköisesti suuri osa tietää, mutta ne jotka ei, niin vähän saavat nähdä sitten, miten tääkin toimii. Mut joo, ihan kivasti otettu jengi ottanut hyvin vastaan nää mun videot. Ja kommentteja tullut tosi paljon. Kiitos niistä, saa laittaa ehdottomasti jatkossakin. Ja muistakaa tulla Disco ja Insta ja Twitchinkin saa ottaa haltuun kaikki linkit tuossa alapuolella. Ja saapi tulla kirjoittelemaan, jos siltä tuntuu. Tossa jäin muuten mietiskelemään, että noista päivityksistä, että kuinka usein vielä toi Rojola tätä päivittelee, että se yleensä oli yhdessä kohtaa, se oli siltä kerta viikkoa ja sit se oli pari kertaa viikkoa ja nyt se on, onko sen tyylillä ollut kerran kuukauteen. Mietit kuinka paljon se tähän panostaa vielä jatkossa, koska Wintercarin parissa varmasti menee takuulla suurin osa ajasta, mutta mun mielestä nyt kuitenkin tähän niin lehäaikana on tullut vieläkin päivityksiä. Kauppa on tuolla, näkyy tuo kirkko, tai se on se hautausmaa, missä näkyy pelin kehittäjien ja tekijöiden nimet muistaakseni. Se on tuolla. Ihan vaan pyy for your information, jos et tiedä. Tai luultavasti et tiesti. Noin. Röts.
Alright. Täältähän me otetaan sitten katiska. Voisin vaan miettiä, että on mä vähän tyhmä kyllä, koska mä oon tuosta bensakanisterin messiä. Sen mä voin tässä seivata ja sit mennä. No, mini jo. Joku mut laittoi siihen, onko se tiistai, kun mä teen ensimmäisen videon loman jälkeen, niin joku laittoi mulle siihen joku laittoi mulle siihen viestin, että tuo rusko on nykyään ihan uskomattoman huono, että sitä ei kannata ottaa. En jaksa muistaa kaverin nimeä, mutta huolimatta siitä, niin kiitos. En mä nyt sillä, että en mä sitä ruskoa olisi ottanut muutenkaan. Ei mä nyt oikein nappaa se. Täällä on muuttunut mikä varmaankaan. Nee. Ihan samanlainen kuin ennenkin. Joo. Tää on toi messiin vielä tosta. Ja tää meillä on kaikki tässä nyt sitten. Bondikseessa ruvetaan pikkuhiljaa tienaa vähän rahoja. Ei toki vielä, mutta pikkuhiljaa. Tää ei kyllä pysy. Noin. Tätä on kyllä kutistettu. Mun mielestä tää oli paljon isompi ennen. Paikka, mutta suota mä väärässäkin olla. Mietin, pitäisikö tuota kahvipannua ottaa messiin, mutta olkoon nyt täällä. Ehkä mä ei tarvita sitä. Jotain syytä tulla tänne mökillekin, jos ei muuta, niin vaikka kahville. Käännetään potski ympäri. Vanha Tarja rupee pöhisemään. Hop! Tois. Noin ja näin ja ykköstä. Aha, se on. Osataan me vielä ajata takaisin. Ajata. Musta tuli samalla huijauksella näkyy kiinalainen. Ajata mökille. Kysyy tuuhe tukka tulemaks. Joo. Niin osataan me ajaa varmaan vielä mökillekin. Tai sitten mökille. Koti jo. Suunnilleen, muistaakseni tää oli tämmönen, tää tolppa, niin tyyliin sitä suoraan vastapäätä, että jossain tuolla. Sinne minne just nenä näyttää, niin siellä pitäis suunnilleen olla koti. Sitä kohti. Tuli mulle mieleen, että silleen varovaisia ehdotuksia saa antaa peli-ideoista. Mulla on tossa pari vanhaa klassikkoa vielä, mitkä mä ajattelin käydä läpi tän jälkeen, mutta sieltä on tulos myös uusia pelejä, kurja määrä. Niin, saa ehdotella ehdottomasti pelejä, mitä olisi kiva nähdä. Sieltä on myös tulossa ja tosi paljon pelejä, mitkä mua kiinnostaa, ja niistä voisi yrittää jonkunnäköistä videotynkääkin saada aikaiseksi. Mä esimerkiksi toi klassikoista Gold Rush Games, se mua vähän kiinnostaa, mutta se on... Siitä jos sarjan tekee, niin se on sitten todella pitkä, että siinä pääsee vähän niinku... sinne, minne pitäisikin päästä, eikä niille ihan hullun kalliille mainauksille ja tiluksille, mutta... En tiiä. Se on vähän, täytyy katsoa seurata noita näyttökertoja, että mikä kiinnostaa ja mikä ei. Et ei viitti sitten tahalta tehdä semmoista, mikä ei ketään kiinnostaa. Se on ihan ajan hukkaa teille ja samoin varsinkin minulle, että se ei palvele ketään. Niin en sitten huvikseen vittää. Mut laittakaa esimerkiksi jotain peli-ideoita ja sitten laittakaa kaikki muut, saa laittaa sitten peukaloa sille ylöspäin tap-appia. Että mikä kiinnostaisi nähdä, niin mä osaan vähän niin ehkä ottaa siitä osviittaa, että mitä olisi kiva nähdä. Se voisi esimerkiksi olla yksi hyvä tapa paistella, että mikä kiinnostaa ja mikä mahdollisesti ei kiinnosta.
Rups. Kuulostaa nyt, että tuo motti räjähtää. Ihan ensiksi me laitetaan tämä tonne veteen. Mielellään ei niin kauas, sit sitä ei saada enää ylös. Aika hyvä tossa. Oh, eikö lumpeissa ja noissa ne hauvat lymyilee niitä pikku särkikaloja ja ahvenia ja mitä lieneekään. Eli ei niihin ole tullut tosiaan muutosta, ennen oli mun mielestä aina haukia, mutta voi se olla, että se on nykyään muutettu. Saisiko mä laitettu tuo kynttilä? Tämä meinaa sen verran hauska tää kynttilä, että jos hän saisi ottaa messiin. Toimisikohan tää näin? Ei tuon. No, ei se mitään. Joo, tuiku voisi ottaa tuon sisään kanssa. Mut joo, laitetaan ihan ensiksi kiljut tulille ja sitten ei me ihan varmaan tässä jaksossa sitä mottia kiinni kyllä saada, mutta kyllä yritetään saada se motti kuitenkin valmiiksi, että tässä jaksossakin olisi jotain järkeä. Ei viitti, tää pelkkää ohjelman tätä ei viitti tehdä. Se on ihan turhaa. Jos joku miettii, että mikä esimerkiksi ton sen toisen jakson idea oli, niin sehän oli kaupassa käynti. Kaikki ei välttämättä tiedä, mitä sinnekään mentiin. Tosikin näytetty. Toisaalta mulla taitaa muuten olla kyllä siitä itse asiassa ihan olemassakin video. Se on varmaan itse asiassa. No sen voisi melkein kyllä määrittää, jos oli ohjelman täytettä, mutta, tai kanavan täytettä, mutta no. Annetaan se anteeksi. Annan itselleni anteeksi. Annatteko sitä muuta? Elä. Tartti juuena. Ei tartte auttaa. Mietit, jos tästä saa muuttaa sähköt, niin jakaa siinä sitten niin, että toi. Lakkaa toi vedenkin tuleminen. Se meinaa voi olla. Näin on, mutta mitään takkeitahan ei mistään ole. Elää ota sitä vettä, kun mä haluan. Ois kyllä voinut periaatteessa täyttää tuossa järvessäkin suoraan, mutta tehdään nyt vesijohtohanasta otettavalla vedellä eikä järvivedestä. Ehkä se on parempi niin, tai vain ehkä. Hetkinen, tänään on keskiviikko, eli huomenna tulee muuten ostokset tonne. Kauppaa takaisin, torstaisin tuua aina. Semmoinen mielikuva mulla kyllä olisi. Mutta voin olla kyllä ihan väärässäkin. Noin. Elikkä. Yksi. Kaksi. Kolme. Kuusi. Jes, ja sitten yksi hiivane. Tällä reseptillä tietääkseni ja muistaakseni tuli paras kilju, mutta voi minä olla väärässäkin, niin kuin aina. Noin. Poika saa porista siellä. Me itse tarvitsen juoda nämä mehut. Näistä tulee aivan ihan järkyttävä kusieta. Hetkinen. Ai jaa, ai mehu vie nykyään nälkää. Mun mielestä oli vaan maitoa ennen, mutta no juman kautta. Okei. Okay. Tää on mun mielestä muutettu. Mun mielestä mehu ei vienyt ennen kyllä nälkää. Outo. Tai hienoa. Tai jotain. En mä muista, että joo, räjähtävä kusieta näistä tulee tietysti kun juo, mutta jota mä en muista, mutta näinkin tulee kans. Okay. Kyllä kumma tää aamu. Mä siis nauhoitan yleensä aina aamusi, kun mä herään melkein heti. Siis juon aamukahvit tietysti ensin ja meikkaan ja pesen naaman ja muuta kaivaan. Niin kyllä kumma, miten nopeasti tota kyennää nousee tonne kurkkuun. Ei tiedä. Ei, poika rupes porisee. Pisti.
oletettavasti reseptiikka meni siis oikein. Purkataas nopeasti toi. Tuo, että ei ole pakua tuossa. Ei oo. Okei. Kyllä päädyt pulputtaa. Hyvä. Tulee tiukat kiljut. Tuota. Joo. Niin se tuikku nyt jäi tonne. No, ehkä se saa tuolla siinä. Okei, ruvetaan valmistaa tota sitten. Tähän ei tule enää mitään muuta kuin kansi. Joo. Otetaan se vasta myöhemmin. Tai siis tuo kytkilevyt ja systeemit ja nää, mutta... Vauhtipyörä. Tuo jo valmis, mutta meillä tästä vielä. Hetkinen, tulepa siihen vielä toi. Oliko se tähänkin? Joo, paitsi tuo tuli erikseenkin. Otti, ihan se olikin. Joo, no sitten otetaan toi tiivistä. Noin. Sitten siihen tuli toi sylinterikansi. Tänne itse asiassa valoa. Tän takia mä sitä tuikkuu mietin, että kuinka jos säästän sähkölaskus on tuikun tänne, mutta... Mä täytyy testaa tää teoria. Tässä nyt tulee vähän pidempi jakso, koska mä toimin vähän hajamielisesti. No mehujutut nyt ois moni, että vaikka offlinein tai näin, mutta pelataan nyt mahdollisimman... Pelataanko siis kuvataan nyt mahdollisimman paljon kerran tehdä. Se jännä toi FPS, mä tiedän näkyykö teille, mutta oikeassa yläkulmassa näkyy... No nyt se näyttää niinku... Tämä peli näyttää itse FPS:ia 6.2, mutta mun kone näyttää sen 6.10 ja 6.1 siinä välillä pyörin. Toi ei ihan pidä vissiin siis paikkaansa. Niin pitkään kuin FPS on 60, niin tää toimii ihan smoothisti. Itseasiassa valaisi aika hyvin. Jos ottaa huomioon, että nyt on keskipäivä ja laittaa kynttilän päälle, niin toi valaisee tosi hyvin. Niin ajattelin, että kokeillaan nyt säästää mahdollisimman paljon sitä rahaa ja käytetään myöhemmin vaikka kynttilän valoa kuin niin sähköä. Se voi olla ihan viisasta. Koska mä en itse ajatellut esimerkiksi varastaa ollenkaan sitä peliautomaattia. Sitten ei tule mitään muuta kuin sanomista ja mä ei jaksa sitä vankilaa kyllä ollenkaan. Toimiskohan tää jopa näin? Näin paljon paremmin. Joo. Eikä ehkä silmää niin pahasti toi. Toi. Kun sitten kattovalo. Mitä nyt taas? Nää kaikkien järki. Sano vaikka sana viikossa, mutta älä änkä. Niin, eikös nää kannattais ristiin? Ns ristiin kiristää, niin menee mahdollisimman tasaisesti. Siitä tässä pelissä tuskin on mitään merkitystä, mutta näin oikeassa elämässä ilmeisesti kannattaa toimia. Voi kyllä periaatteessa tilata suoraan tuon paremman sarjan, että olisi vähän nopeammin tehty nämä kiristykset, mutta ei mulla ole silleen kyllä mikään kiire, mutta mä teen ihan omaa tahtia. Tein niistä videota ja kyllä mä sitten huomaan jossain kohtaa takulla näyttökerrasta, kun tulee joku suksee tai epäsuksee. Epäsuksee. Mä lautan mikä sana. Näin joo. Jää kokoisia näin, onks nää sitten yhden ison. Noin. Tässä on noita pultteja pitää kiristää ihan töykeen paljon. En tiedä töykeen paljon, mutta on tässä aika paljon silleen niinku mutteroitavaa. Noin.
Siihen voisi periaatteessa laittaa jo kanne, mutta en mä halua kyllä laittaa sitä vielä. Voitais laittaa itse asiassa. Hetkinen, toi camshafti mulle puuttuu. Tää tulee... Pitäis tulla... Oli muistaakseni... Oho, vitosella noin. Aukaskohan se nyt jotkut pultit tuolta alapuolelta? Sen takia mä sanoin, että mä ehkä oon laittanut pohjaa vielä kiinni, koska... Saatan unohtaa jotain. Ei se avannut, kyllä tää pitäis toimia. Fine. Hetkinen. Mä ajattelin, että onks tähän tullut joku päivitysnykä, että pitää ostaa kynttilöitäkin, mutta ei sentään. Okei. Toi periaatteessa ton moottorilevy voi laittaa tohon. Periaatteessa tohon nyt vois laittaa ton pohjan kiinni. Se varmaan pienee. Otetaan esiin toi... Toi. Camshaftin geari tohon ja... Toi hihna. Noin. Missäs kohtaa se on se? Okei, se on tossa ylhäällä on toi. Ja se pitäis tohon tulla. Hetkinen, mites tää toimii? Ei ainakaan näe sitten ilmeisesti. Tai niinku näe sitten. Ei. Mitä tää toimi? Kyse tuohon kohta tietysti selviää, mutta... Mikähän kokonaan tää oli? Se 12. Ei, onko se 10. Tässä on niin, että tätä ensin pyöritellä. Joo, juuri näin. Sitten vasta toi ketju paikalle, kun nää kohtaa. Tähän kohtaan se on. Tossa näkyy toi pieni musta, se pitäisi saada kohtaa tämän kanssa, elikkä kun nyt olevina. Se tossa moottorissakin näyttää olevan palo. Nyt en oo kyllä takuu tästä. Oho, se oli kyllä äsken. Goddammit. Joo, tämän kanssa olla sitten tarkka, että jos tämä menee, tämä ajoitus menee päin helvettiä, niin se on kyllä, että Mäntä 2 lähtee hyvin äkkiä, tai itse asiassa kyllä koko motti lähtee aivan tuuliin. Ei ole ensimmäinen eikä toinen kerta, kun mulla räjähtänyt moottori sen takia, kun vähän huolimattomasti laittanut tätä. Näitä merkkejä kohdalleen. No niin, vielä, nyt se on niinku täsmälleen kyllä. Sitten tääkin. Näin. Okay. No nyt se on hänessä ilman, että tuohon mukaan räjähtää koko roska. Sitten voitaisiin laittaa siihen se suoja kiinni. Ja kiristellä sekin. Tässä nyt tosiaan tulee jo vähän tosiaan vähän pidempi jakso, mutta toivottavasti tää nyt toimii opetusvideona myös samalla, niin ei sitten niin välttämättä palaa heti hermokiukalleen. Ei minä taholta näistä pitkiä tee, vaan oma pieni hajamielisyyteni tekee tästä välillä vähän tämmöstä vaikeahkoa. Oliko tuossa alapuolella vielä muuta pultteja? Toivottavasti ei. Käydään tietysti läpi, mutta mun mielestä tää ei oo tänään läpi vielä. No, ne on kunnossa. Vesipumppua vielä ja laturi ei tarvitse vielä. Hetkinen, toi on muuta coveri sillä. Toi ite vesipumppu. Noin. Aha. Ei täsmää. Yhtä isompi muista. Niin, kyllä. Noin. Tässä kyllä 5 pulttia. Muistin, että tuli vaan 4.
Tai muttereita, nää nyt aika puutteja. Muistin, että niitä oli vaan 4. Ei se mitään. Saa niitä olla 5kin. Sitten toi pullei tuohon. Oli sama. Hetkinen, kokosinko mä tän nyt väärin? Koska tuo alapuolelle, kun tulee vielä se, joka pyörittää näitä kaikkia, niin sit tulee se hihna. Voi helvetti. Täytyy tarkistaa asiaa. Vai voiko tän laittaa tähän kiinni vaan tähän ilman, että voi laittaa. Ohu. Mä olin ihan varma, että mä nyt ryssin tän täydellisesti ensin. No, minkäs kokoinen tää muka? Onko 10? Näin. 8? 7? Ei. Mitä hittoa? Eihän tää nyt oo todellista. Tää näyttää isolta. Onko muka 11? On tietenkin. Ja no ilmanko. Taas toi setti tosta. Tuohon. Ei tästä moottorista kyllä. Tossa on toi kytkin koppa. Kytkin. Mä tiedän. Haluanko mä laittaa tähän oikeastaan vielä. No, on tässä vielä juttuja laitettavana. Tietysti kaasarit ja noin. Tuommoiset pitää laittaa vielä, mutta ei tässä niinku ihan hirveästi kyllä oo enää mitä laittaa. Ei se mitään. Laitetaan kuitenkin sen verran, kun no niin, laitettavissa on. Eli kaasarit ja pakoputkisto. Tai siis toi pakosarja. Kaasari. Sitten onkin öljysuodatin ja noita pikkujuttuja, mutta ne voidaan tehdä vaikka ensi jaksossa. Mä haluaisin vaan tämän moottorin sanoa silleen niin kuin koko, että voi väittää, että tämä on moottorin kasausjakso. En halua tosiaan otsikoida näitä silleen päin helvettiä, että se ottaa trikkejä. Mikä ei ole niin järjestävää kuin laittaa, että kättili Urho Kekkosta, vaikka kaikki tietää sen kuolleen, mutta silti koska se on niin rikkaava se otsikko, niin jengi käy katsomaan, mitä helvettiä, mikä se juttu tää nyt sitten oli. Mut se kyllä sitten huomaa hyvin äkkiä myös niissä kommenttiosioissa, että äijä niinku rupee, tai ei se välttämättä tarvii äijä olla, mutta vetää höplästä, että kannattaisiko vähän miettiä jotain moraalisia kysymyksiä, kun teet videoita, haluutko sä kusettaa mahdollisia tulevia katsojasi tai katsojiasi. Vaikea sana taas vaihteeksi. Öljyn suodatin. Tulpat me laitetaan tosiaan myöhemmin. Se hihna, minkä takia se kannattaa aina käydä ensimmäiseksi hakemassa, on se, että hihnaahan ei saa tänne ennen kuin nämä kaikki on koottu. Ja oho. Hihnaahan ei saa kuin kaupasta. Niin. Tämän takia kauppareissu kannattaa yleensä aina hoitaa ekana. Niin. Hetkinen. Kun niin multa puuttuu toi laturi. Tehän kupiin. Näin. Tää oli jotenkin jännä tää kiristys. Tuolla ainakin. Täällä on 3 vai 4. Iru. 3 vai 4 eri kiristystä. Mutta kun ei muista. Miten tää nyt? Mä olis kyllä kannattanut nyt koko jo tossa, pikemminkin tossa moottori nostimella, kun tässä tää on hilvetin ärsyttävää. Tien näitä. On löyty tuolta. Mikäs tää oli tää koko? Tää oli 7, okei. Okay. Oliko se niin, että tää alin oli 5? Hölö. Mikä kokonaan tulee? Oliko toi mukaan se 12? Ei. 11. Ei. 10. Kyllä. Ei, tää oli 10. Ja tätä ei kannattanut kiristää ihan vielä, koska nyt kun me laitetaan tää hihna,
Tää vedetään ihan äärimmäisempään asentoon, eli tänne ihan oikeaan reunaan, oliko niin, että 1, 2, 3. Näyttää kyllä, että se on irti tuolta. Muistaakseni se oli nyt kolme. Kolme taaksepäin. Voi olla, että olen täydellisen väärässä, mutta ei se mitään. Se voidaan sitten korjata, koska jos tuo rupeaa vikiseen, me tiedetään, että se on väärin. Me voidaan korjata, kyllä se ei ole ongelma. Jes, koko tää nyt sitten olevina. No, mitä ihmettä. No, mitä tää nyt on? Mikkiä me taas. Hetkinen. Ups. Hyvä minä. Niinhän toi oli, ei se mikään pultti ollut kuin tasapää toi. Ensli. Tuohon tulee pannu päälle, se on tossa, mutta sille ei ole mikään kiire vielä. Tuo pakosarja. Nyt mä väitän, että moottori on siinä kunnossa, että se kannattaa nostaa tuohon pukille ja laittaa nuo loput osat kiinni, mutta se on vasta ensi jakson juttu ja se. Laitetaan kuitenkin tää vielä kiinni loppuun asti. Tuli yli puolen tunnin pituinen jakso. Hyi. No, moottorissa menee kyllä oma aikansa. Tässä on aika paljon kaikkea ruuvalta ja vähän häslättävää, mitä pitää ottaa huomioon. Tässä aina menee. Mutta toivon, että tästä on, jos ei muuten, ainakin iloa. Mutta jos tästä on jollekin ihan hyötyäkin, niin siitä olisin tietysti äärimmäisen onnellinen. Niin, sen takia näitä videoita tehdään, että siinä on jotain huvittavuusaspektia ja sitten, että joku saa siitä ehkä jotain irtikin kautta hyötyä. Noin. Toivoksi laitetaan tuo kytkin pohja ja ei kun toi öljypohja sitten kytkin. Loput meneekin sitä autoa kiinni, joten mä väitän, että moottori on siinä. Ensi kerralla nostetaan se tuohon, voidaan mutta on valmis tuohon nostaa. Tuohon ja ruuvataan se, laitetaan se kohta kiinni ja edelleen, mutta on ensi kerran juttu ja nostetaan auto. Aha, pisää muuten ukkonenkin. Pitäisikö siellä kaupassa vielä tässä kohtaa, että käy hakemaan sitä petroolia. Saadaan tuo auto kiikuteltua tuonne leetarille. Mut ne ajat tulee sitten tuonempana. Joo, eiköhän tää ole oikein hyvä. Mä väitän, että moottori on nyt valmis muutamaa kahta osaa juttua vaille, mut ne hoidetaan vasta sitten, kun laitetaan tuonne autoon kiinni. Kaikki muut pitää hoitaa sitä ennen. Ruvetaan käsäämään noita letkuja ja muita pikkuosia kiinni ennen kuin tuo mutti nostetaan tuonne paikalleen. Se on varmaan ensi jakson juttu ja se. Mutta nyt suuri kiitos seurasta. Kiitos tästä 33 minuutista, mitkä nyt seurana. Laittakaa ihmeessä kommentteja ja kattokaa toi descriptioni, jos löytyy sieltä jotain kivaa. Silloin Twitchi, Discordi ja Instagramin, ne saa kaikki ottaa haltuun, jos siltä tuntuu. Nyt se on kiitos ja moi moi!